On mulla unelma. Lähetettiin sitten kutsut 70 ulkomaalaiselle rock-artistille. Vapaa maailma. Alkaen Rolling Stones, Pink Floyd, The Who. Ilman rajoja, kauniita sanoja, vai? Rolling Stonesin sihteeri Joe Berryman ilmoitti, että Mick Jagger on holidayna. Mutta älä sulle ystäväni, mä teen oma tehtäväni. Pidän sitä aikamoisena ihminen, että se pystyttiin niin nopeassa aikataulussa järjestämään kokemattomat ihmiset. Sä saa tehdä mitä sua huvittaa. Se oli itsestään selvää, että kaikki lähti silloin Ruissaloon sinä kesänä. Sitä oli odotettu. Sen tämä hippiaate oli tullut Suomeen jo 3 vuotta aikaisemmin. Se kontrasti siihen ensimmäiseen oli niin iso. Sen takia se tuntui niin pahalta. Et kun moni on puhunut siitä, että ensimmäisessä oli semmoinen auvoisuus ja toisessa oli tämmöinen ahdistavuus. Ja se johtui osittain siitä jo, että sitä väkeä oli niin paljon. I think it was a great natural gig. It was similar to Woodstock. It reminded me of Woodstock because, as I said, it was like a natural feeling. Miten Ruisrock on muuttunut näinä vuosina? No, alun mammutti Ruisrockeista, jotka pidettiin tuolla Saaroniemen leirintäalueella. Se on vakiintunut tähän muotoon, joka täällä nyt tänään näemme. Ja toisin sanoen yksipäiväisiksi, joissa on sitten 5-6 yhtyettä soittaa. How do you find it here in North? I haven't had a chance to look at it yet. Uh-huh. I'm getting ready to go out and look at the band now. Uh-huh. If they haven't quit, see what I can do. Mm-hmm. See what Finland's like, you know. Yeah. I've been here once, but haven't performed, you know. Ja sitten siellä on 80-luvun puolellahan siellä on tietysti ollut näitä highlightseja. Siis on ollut esimerkiksi niin kuin U2 vuonna 1982. Provinssi ja Ruisrock, niin kuin mä sanoin, niin ne on sellaiset niin kuin tarunhohtoiset festarit, että hyvä, että ne on yksi niistä keikoista, jolloin se tavallaan se aivan järjetön yleisön määrä ja energia ja se fiilis, että kun sä tuut lavalle, niin napsautat sorvis, niin kaikki räjähtää. Sen 90-luvulla aikana niin isojen nimien hinnat niin vähintään kaksinkertaistunut. Mutta se sitten sen kuva jatkuu. Mutta kyllä siinä hyvin keskeisenä asiana oli sitten tämä keskustelu, että pitääkö se festivaali siis tuottaa voittoa vai pitääkö sen olla plus minus nolla, eli kattaa omat kulunsa. Muutos silloin, kun se siirtyy sitten Musiikkijuhlasäätiön järjestämästä tähän Vantaan festivaaliin Juhani Merimaan hoidettavaksi. Ja sen jälkeen oli kyllä havaittavissa aika voimakas profiilimuutos Ruisrockissa ja koko konseptissa. Ja sitä alussa vähän mietittiinkin, että peilattiin siihen vanhaan. Ja alussa se tuntui hetken aikaa jopa hiukan oudolta. Me haluttiin tietysti osoittaa, että Ruisrockin oli tarve myös uudistua ja muuttua. Aika pian. Ja pari vuoden jälkeen me lähdimme laajentamaan aluetta ja haimme lisää lavoja. Me katsomme, että festivaalin pitää kehittyä, muuttua ja ennen kaikkea pyrkiä kasvamaan. Turku, Ruisrock, Suomi! Kyllä mun mielestä, niin vaikka rock ehkä tällä hetkellä voidaan luokita jossain määrin mainstream, niin on sillä ainakin sisäänkirjoitettuna paljon semmoisia emansipatorisia, tämmöisiä vapauttavia elementtejä, jossa elämä pitäisi olla rennompaa ja hauskempaa ja suvaitsevampaa ja toista ihmistä arvostavampaa. Tällaiset arvot mun mielestä ne on sisäänkirjoitettu aika paljon myöskin tähän festivaali-ideologiaan. Unelma, vapaa maailma, ilman rajoja, kauniita sanoja vai? No on! Mutta älä sure ystäväni, mä teen oman tehtäväni. Sä saat tehdä mitä sua huvittaa, ihan mitä vaan, mut mulla on unelma. Kyllä tietysti ihan helppo sanoa ja uskalla ennustaa, että Ruisrockilla on valoisa tulevaisuus ja toivottavasti nimenomaan tällä paikalla, koska siitä on tullut instituutio, se on perinne. Tällä on niin pysyvä arvo suomalaisessa rock- ja kulttuurielämässä. Kyllä tässä on spesiaali fiilis, kyllä Ruisrockin tavallaan niin kuin aina
hyvä fiilis tehdä, että ilomielin ja... Festivaali enemo. Niin on. Tämä on yksi elämän hienoimmista hetkistä. Aika paljon kaiken näkökset pääsee kokemaan, että päästä tänne Ruisrockin lavalle, niin ai ai. Kiitos.